alkuaika voitto Tepsiltä. Taululla lukemat 3-2. 2 pistettä jää Turkuun. Mennään nyt pressitilaisuuteen ja sen jälkeen TPS-debyytin tehneen Teemu Väyrysen haastattelu. Tervetuloa TPS-JYP-ottelun lehdistötilaisuuteen. Matsi päättyi kotijoukkueen voittoon jatkoajalla 3-2. Aloitetaan vierasjoukkueen päävalmentaja Marko Virtanen. Miten vetäisit yhteen ottelua? Joo, jotenkin vaan tuntuu, että ei meillä on niin kuin hyviä jaksoja tuolla pelissä. On niin kuin paketti on hyvää, mutta se kärsivällisyys ei jotenkin kestä siinä tekemisessä, että vastustaja saa liian helposti maalipaikkoja sillä, että me tehdään väärä valinta. Eli niin sanotusti sössitään itse niitä paikkoja. Ihan hirveästi ei ole tarve niin kuin tehdä niihin maalipaikkoihin. Tästä kun mä vedän yhteen tätä, mikä meillä on niin kuin tämä trendi ollut tässä. Ja niistä meidän pitää päästä eroon vaan, saada niin kuin harmonisempaa suorittamista, fokus pitää niin kuin pitempään. Okei, se on tyypillistä alkukautta ja näin se menee, mutta se on se tie kääntää näitä. Tämä oli meille neljäs maalin tappio kääntää näitä voitoksi, näitä juttuja. Ei mitään, onnittelut TPS:lle pisteestä. Kiitos Marko. Ja sitten TPS-päävalmentaja Ari-Pekka Selin, miten sinä näet? No hyvin lähinnä siitä, mitä Marko sanoi tuossa, että missä me oltiin ehkä parempi, mutta me oltiin kärsivällisempiä, että siinä se ero tuli, että eihän tässä muuten mitään superihmeellistä eroa. Ja voitettiin erittäin hyvä jääkiekkojoukko ja olla siinä mielessä tyytyväisiä ja pystyttiin ottaa semmoinen napsu tuohon viimeiseen erään vielä niin kuin tahtotilapuolella, että pystyttiin tasoittaa toi peli ja sitten ennen kaikkea sit piti se pokka vielä siihen jatkoaikaan, missä nyt voi käydä miten vaan, kuka sen paikan saa ja tekee. Ja nyt me oltiin siinä onnekkaampia ja toi Virran ketju oli vahva niin kuin tuntui, että pojilla on hyvä peli-ilo, Pikkarainen, Virta, Spina, niin miellyttävä katsoa heidän pelaamistaan. Mutta erityisen vahva esitys kuitenkin kaiken kaikkiaan koko joukkueelta, että tämän tason joukkueesta pystyy voitoista pelaamaan ja näin nyt kävi tänään. Kiitos. Kiitos. Sitten Seliniltä kysyisin, nyt meillä on 5 pelissä 4 voittoa. Jos ajatellaan viime kauteen oli aikamoista vuoristorataa, nyt näyttää suunta vähän eriltä, niin mitä asioita nyt on joukkueessa mennyt eteenpäin? No näistä radoista nyt ei vielä tiedä mitään, että 5 peliä on pelattu ja katsotaan sitten kun 15 tai 20, mutta kyllä tietysti se kysymyksen niin kuin asiallisesti, niin kyllä me ollaan menty vähän niin kuin kaikessa eteenpäin. Puolustussa meidän ydin, mutta se, että puolustaa hyvin, niin meidän hyökkäyspeli on parantunut sekä nopeutunut ja meidän avauspelaaminen. Kyllä mekin kiekkoja sössitään ja näin, mutta ei ihan pilkkuihin jäädä jumiin, vaan pyritään sitä, että joukkue parantaa peliä. Sitten Marko, kysyisin Niklas Freemanista, kun Turussa ollaan ja hän on täällä hänen taustat, niin miten näet hänen pelaamisen tänään? No yksi harjoitus. Oli edellisen kerran ollut keskiviikkona jäällä ja eilen harjoittelin yhden kerran ja tänään suoraan pelaamaan. Ja jos on meidän paras pakki, niin eipä siitä nyt hirveästi voi sitten poikaa moittia. Kiitos. Sitten toimittajat. Kuka kysyy? Joo, sitten Patrik Virast vielä. Hän on mennyt selkeästi viime kaudesta eteenpäin. Mikä sä näkisit, että olisi semmoinen ratkaiseva tekijä? Hän on ollut todella hyvä joka pelissä. Fysiikka on niin kuin se suurin, että kyllähän lahjakas ja taitava pelaaja, mutta erityisesti fysiikka, että nyt näkee, että jaksaa tehdä hommia molempiin suuntiin ja taito kyllä riittää. Okei, hän tykkää pelata sentterinä, mutta ajatteletko laidas häntä myös? Aika ajoin voisi olla ykkösessäkin, ehkä. No kyllä me nähdään siinä, että meillä on nyt aika hyvin pystytään 4 ketjulla pelaamaan ja se tarkoittaa sitä, että meillä on siellä myös kakkosessa sentteri ja enemmänkin meillä on siellä sitten vajaus siellä sentteripuolelle, että kyllä me halutaan pitää tämä sapluuna tällä hetkellä. Ilmeisesti ei tule muita kysymyksiä, joten päätetään tilaisuus tähän. Kiitoksia. Teemu Väyrynen,
on 2 pistettä ja hieno jatko, aika voitto Jypistä. Mitä päällimmäisenä fiilikset? No kiitos, kiitos. Ja hyvä peli ja noustiin takaa vielä voittoon, niin se on hyvä joukkueen merkki. Millainen vastustaja Jyp oli tänään? Jyp antoi hyvää vastuksen. Ne oli vaan ohikas joukkue, hyvin luistelivat ja puolustivat hyvin. Että piti kyllä tehdä tänään kaikkensa, että saatiin noin 2 pistettä. Sulla on tänään debyytti TPS-paidassa, niin miltä tuntui laittaa tänään mustavalkoista päälle? No ei, hienolta se tuntui laittaa tämmönen perinteikäs seura TPS, niin hei, hieno fiilis. Kiitos haastattelusta ja onneksi olkoon vielä. Kiitos.